Eh, tuota vai kaikille. Se on se penkkiurheilija taas täällä, joka kertoilee vähän näistä urheilusta. Nyt kun saatiin ne Oberstorfin Norjan mestaruuskilpailuukin valmiiksi, tai maailman mestaruuskilpailuthan ne nyt on, piti olla, mutta Norjahan siellä ne Melkein kaikki palkinnot, vaikka se yksi diskatti hinkin, kun se katkaisi sieltä poltsunohvelta porkan justiin ennen maaliviivaa. Tai niin ainakin Jury sanoo. Hän ne hyllytti sen. Siinä piti se suomalaisen niskaseenkin pärjätä, niin kuin se on ennen pärjännyt. Mutta ei siinä vanholla meriitillä mitään. Sun pitää hiittää silloin, kun se kisa on. Mutta se norjalainen, se naisi, se puputyttö, mikä se nyt on, Teresa, kun en tiedä, onko sillä patteri vaihdettu ollenkaan, kun se mennä tikuttaa alusta loppuun niin kuin Duraseli-pupu. saa se ihan kiva nähdä, jos sille pantaa se sykemittari nouseeko se mihinkään se sykemittari. Jos se 30 kilometriä hiihtää, eikä se ole edes hiki tai hauko henkiänsä, niin kuin päärmä koski. Tuli maaliin. Sehän haukkuu kuin kala kuivalla maalla, kun ei mennä saada henkiä. Mutta se onkin ihan oikea ihminen, niin kuin nämä muukin hiihtäjät. Siitä yhdestä ei tiedä. Nämä muukin norjalaiset, kyllähän ne melkein kaikki palakinnot sieltä keräs. No saa ihan Suomen niin niitä lohdutuspalkintoja. Mutta nehän on vaan, ne ei ole mitään voitettu, ne on hävittyjä. Ainoastaan kultamitalia voitetaan. Mutta tämä sunnuntai nyt, se oli sitten penkkiurhealle oikein, penkkiurheilija, oikein penkin painajaispäivä. Kun ei muuta kuin yhtä mitään tuli hiihtoa ja ampumahiihtoa ja yleisurheilua. Ja taas hiihtoa ja ampumahiihtoa ja yleisurheilua. En tiedä, tuliko sinne että mäkihyppyäkin jossakin vaiheessa. Kun ei meillä on pujotella kanavilla niin lujaa, että pysyy perässä niiden kaikkien kilpailijoiden kanssa. To oli se. Ne suomalainen pikajuoksija ja korkeus hyppää ja se oli hyvä, että ne sai sai jotakin palakintoja neki sieltä. Se oli kyllä niin, tuota, että tuo takapuoli menasi kyllä oikein puutua, kuin penkillä istua koko päivän. Ei meillä on edes lähtiä kerinyt pihalle lunta luomaan, kun sitä tuli jatkuvasti uutta lisää, kauheita pyryä. No ei se mitään, antiapa sataa. Tänään paistaa aurinko sitten. Joo. Kyllä nyt pitää kyllä oikein penkkiurheilija saada vähän, vähän lomaa tuosta penkin painajaisista. Eihän sitä nyt jaksa, jos tollasta on jatkuvasti. Mutta kyllä se oli ihan, ihan sopiva. Iku eilen. Eikä sinne pihalle olisi viittinyt lähtiäkään siellä lumipyryhyn, kun sai istua ja katsoa, kun toiset kilpailija hikooli. Ja itkikin ne välillä ja heitti suksia menemään, kun ei ne pannu sinne kynttilää tarpeeksi pohjohan. niin kuin sen niskasen suksiihinkin. Se sieltä ladun varres huuteli huoltomiehille, että sama, sama luista, mutta parempi pito. Niin, mutta ne panikin niluja pitoa, että se ei sitten enää luistanutkaan mihinkään. Ne no aika kihikikin kieriä, huoltomiehet. Joo, eihän nyt voi joka viittäkymppiä voittaa, mihinkä se osallistuu. Mutta ei maar, nyt mun pitää panna tämä kehtolavitta taas liikkeelle, että tulee mullekin se liikunta tuota niin harrastus tehtyä, ettei aiva me tuo penkillä istumiseksi. Toki tässäkin pitää istua mutta ainakin vähän ilma vaihtuu tuossa naamalle, kun oikein lujaa ponkaa se. Anna matkaa, no. Tällaista. Katellaan taas sitten tuonne, jos sattuu tulemaan uusia hyviä kilipaaluja. No niin, hei hei.